Hello, hello. Tervetuloa seuraamaan taas lähetystä. Tässä itse on ehkä vähän niin kuin väsynyt tällä hetkellä. Meni aika myöhään reissailu eilen, mutta ei se mitään. Yritetään silti taistella. Elämä on kärsimystä ja näin edespäin. Muuten, jos seuraatte tätä etenkin YouTubessa, muistakaa tykätä, peukkua näyttää ja ehkä niin kuin kirjautua. Tilata niin kuin päivitykset, koska muuten se kyseinen algoritmi unohtaa meidän pienten sisältötuottajien olemassaolon ihan täysin. Mutta ei muuta kuin hypätään sitten seuraavaksi pimeeseen synkkään suohon. Täytyy tehdä tuo soundcheck tässä näin. Onko ihan ok. Eli mikä tässä olisi nyt ideana on se, että death siinä takaisin ja sitten yksinkertaisesti vaan niin. Yksinkertaisesti tosiaan niin täytyy mennä bossin kimppuun siellä. Ei kappasemme kuolleekaan. Tämä oli kyllä sillain... joo. Selvä. Meinas heti lähtee meneen aika pieleen, mutta... näin voi käydä. Tässä vielä yksi. Jos ei tappanut, niin sitä ei lasketa. Suurin osa kuitenkin oppimisesta tässä Dark Soulsissa tapahtuu sillä, että sä kuolet tarpeeksi monta kertaa, niin sitten ehkä oppii, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Kummitustikari. Ei ollut ihan täydellisen hyvä ase kuitenkaan. Mikähän on estokki muuten jo. Oho, tämähän muuten tekee. Siinä niin kuin nähtee eri näppäin yhdistelmillä vähän erilaisia liikkeitä. Ei ole täysin samanlainen. Tää Baldur's Swordi. Mitä toi yksi tekee tuo? Tulee toinen. Kimppuu heti. Ja joku kuolleen pelaajan haamu.
Mä kyllä mitään tajua, että mitä mä äsken tein, mutta no joo. Pahuksen koira. Joo, näin koirien kanssa ei saisi lähteä sikasin toi, ton kameran kanssa. Yritän nyt tällä hetkellä pushata tonne muotiolle. Saankohan mä sitä auki? En muista. Mut tuolla on jotain. Spider shield. Resistance to poison. Se on varmaan muuten ihan kiva, etenkin niiden rottien kanssa. Tästä mä otin sen. Oli muuten näin lähellä, etten taas tipahtanut tonne alas. Niin, se nuotio tosiaan. Millä saattoi olla sen kirouksen ehkä syökin jonkin verran, niin... Ehkä me pärjätään täällä hetken aikaa. Noin. Tonni 400 tolla ei varmaan saa yhtään mitään. Ihmeessä. No, mä nyt otan vaan niin päihin jatkuvasti. Mutta... Mikäs toi oli? En tiedä. Jostain täältä alhaalta pääsi sinne pomotappeluun. En kyllä muista mistä. Siinä on taas hetken aikaa. Ai niin, täällä on näitä boksin sokkota ja... Vai mitä lienee noin. Limakasoja.
isoja rottia näin kyllä. Tosta pääsis. Jonnekin toisaalle. Käsittääkseni. Okei, ja täällä on tää pomotappelupaikka. Mitäs täällä tapahtuu? No täällä tapahtuu, että ollaan menossa Gaping Dragonia vastaan kohta. Katsiini. Sait sä spoilerin jostain vai? Joo. Ei, sehän on tämmönen pieni krokotiili vaan selkeästi. Tämähän on ihan helppo vastustaja. Not. On se ruma. Mä annan 10/10 rumuuspisteissä näistä näin. Katsotaan meneekö niinku... Kuinka monta yritystä menee tän pomon tappamiseen? Okei. Okay. Tuohon ei voi lukittua jostain. Mä tykkään tulla takapuoleen. Tätä ei sitten saa ottaa pois kontekstista. Mä yritin rollata. Ei onnistunut ihan. Taas yritin rollata. Nyt mä oon melkein kuollut. Takasin. Ei lähetä karkuun taistelusta. Se on kyllä aika paljon hipoja. Okei. Oh. Ei sentään tullut päälle. Okei, toi ei ole ehkä kaikista fiksuintia. Noniin, tallas päälle. Mä tykkään tulla takapuoleen, RAM 221, joo. Ei kannata jäädä tallatuksi muuten. Mites tästä sai sen 10 estusfläskiä taas? Se humanitia ja sitten piti. Reverse Hollowing ja sitten... No Humanity.
just äsken käyttänyt sielu. Tää on tää UI vähän ehkä käsittämätön. Ei. Nyt ei tapahtunut yhtään mitään. Käytit siellä oli humanity on ihan eri. Niin okei. Humanity on tämä. Tämä niin kuin epäilyttävän näköinen juttu. Tarvitseeko mun nyt käyttää toi niinku toinen humanity kanssa tähän näin? Okei, eli kaksi tarvii. Joo, aina kaksi, jos oot Hollow 1, jos oot Tihoin. Useimmiten ollaan... Noin. Jaha, mitäs tässä on? Fantomeita voi summonoida. Mites tää fantomien summonointi toimii? PC:n tai pelaajana ottaa. No mitään ei kuitenkaan tapahtunut, kun mä painoin tuosta. Miten pääsee? No. Se ei jotenkin se ei vaan toiminut. Tänne. Voi kestää vähän aikaa, okei. Ymmärrän. Tän piti olla hyvä miekka, mutta ei se ihan hirveästi tehty kuitenkaan. Lämää. Ei lähetä karkuun. Noin. Okei, näköjään se rottiin teki aika hyvin tää Drake Swordi. Muistilista, älä jää tallatuksi. Bossin HP:t sitten lisääntyy, kun aina käyttää, joku käyttää summonin, mutta tietenkin on sitten joku distraction. Näinhän se on tosiaan. Varmasti niin. Ja tässä tulee taas katsiini. Vai kenen japanilaiset keksii?
Staminaa varmaan kyllä kannattaisi huomata lisää. Semmonen vahva ehkä mutu mulla. Et oo ikinä kuollut tässä bossissa. No joo, toki oli vähän semmonen työtapaturma, mitä mulle kävi äsken. Tietysti riippuu kans varmaan millä levelillä lähtee tota hakkaan. Mä en oo vielä ajatellut kyllä, että tää keksinyt, että miten tän sai puolustettua sitten, jos se alkaa huitomaan. Niinku nyt mä yritin dodgettaa ali, mutta näköjään se ei toimi. Capra-demonen meni jo muutamalla kerralla. Tässä on sentään tilaa, mutta tässä on ehkä vähän liikaakin tilaa. Toisaalta toi ei oikein toimisi pienessä tilassa tää boss. Noniin. Randomizer ja Eiskakaa Capra-demonin. Joo, nää vaan bossit ei varmaan oikein toimi eri tiloissa. Se Capra-demoninkin paikka oli tosi pieni. Kameraa, mutta ehkä se on suunniteltu juttu. Seuraa. Jolla jos se meni nurkassa toimisi vähän eri tavalla. Okei, se oksensi. Ihan oikea aika ottaa etäisyyttä. Thank you.
nyt tulee. Tuleeko oksu? Ei tule oksua. Ei pelää liian hyvässä kunnossa enää toi bossi. Kyllä se kaveri olisi tässä ihan kiva, että pärjää yksinkin. Tietysti ihan hyvä, että on tasapaino, koska bossilla on nyt tonne vaan enemmän hivoja, jos sulla on kaveri mukana. Ouch. Tuo oli muuten, tuli tapaturmaa se. Mitäs nyt tulee? Joo, oksua tulee. Noin. Blighttownin avain löytyy. Saimme muutaman sielunkin jopa. Nice and easy. Joo. Varmaan tuossa lukee, että et varmaan uskalla hypätä. Be wary of the danger zone. Okei. Virta saattaa vetästä tonne kulluun, jos niinku jotain tekee. Tosta ei varmaan pääse mihinkään. Tuo on täällä muuta tota pikattavaa. Tässä on kuolleita pelaajia. Katsotaan. Joo, aikamoista juoksemistahan toi oli tietysti. Tämä on ihan totta. Hetkinen. Mä saan jotain jännää. Varusteita löytyy tuolta. Okei, nyt se tekee fat trolla. Niin vähän painoa pois. Hieman kevyemmät panssarit. No, mites katsojilla on päivä alkanut? Tai jatkunut? Riippuen siitä, että mihin aikaan te heräätte. Festesa. Olen samaa mieltä.
Risto sanoi. Heräsit Dark Souls-lähetykseen. No, kai niitä huonompiakin herätyksiä voi olla. Nyt mulla on iso vuori tota... Jahas, siinä on tommoset tentakkelit. Tulee lähinnä joku Sogothi mieleen, niin kuin tulhu. Parempaa herätystä ei ole kuin Dark Souls. Selvä. Mä voin olla ehkä lievästi eri mieltä, mutta... No. Toi näytti niin säälittävältä, että toi piti päästä tuskasta. Tää mä saattaisin ehkä käyttää mieluummin kuin näitä parempia puutseja, niin ehkä parempaa kiipeä. Tähän on paino. Hollow Shield, mitä mä käytän, niin sehän on ihan painokysymys ollut. Voisimme level upata tässä vaiheessa. Eli tällä hetkellä meillä on tosiaan Vitalitya 2-2, Endurance Strenaa 2-2. Dexaa vähän vähemmän, Dexaa vois... periaatteessa kai kasvattaa. Maksaako se saman verran kehittää? Joo, se maksaa näköjään saman verran niin kuin mitä tahansa mä kehitän. Eilen menin Dark Souls 2 kiusaamaan muita pelaajia invaattamaan niiden peliä, nautin suunnattomasti invaamalla, niin kuin tässä on, pystyy toisen peliin niin kuin tulemaan hakemaan sitä niin kuin juustoa leivän päälle, vai miten se sanotaan. No Vitality, Endurance ainakin lisää. Dexaa ehkä, jos olisi ase, joka tarvitsis. Eli mä saan 2 tasoa käytännössä. Ei kun 3 tasoa saan. Niin on defensekin nousee itse asiassa, eli tää ei välttämättä oo mikään huono diili. Laitan pikkasen... Mä oletan, että myöhemmässä vaiheessa peliä tulee niinku Dexa-aseita enemmänkin. Se on Dexa-ase, mikä mulla on tällä hetkellä käytössä. Tää voisi olla se yhdistelmä, millä mennään eteenpäin. Kestävyyttä ja... Vitalityn terveyttä ja kestävyyttä, jos tän suomentaa, niin sitä kehittäisi eteenpäin. Mä oon aika tasaisesti kehittänyt näitä. En tiedä, onko se välttämättä hyvä idea, mutta se on niin kuin ensimmäisessä playthroughlla, niin yleensä niin kuin, se on semmonen niin kuin perustaktiikka. Noin. Rikkaakin riippuu siitä, että mitä asetta tykkää käyttää. Kyllä toi Dexa-aset on tuntunut ihan kivalta. On kuollut heti tässä. No se oli aika nopea peli tolla kaverilla. Armoria myös, että mitä mä painavan pistää enemmän enduranceen, jos ei halua fatrollata. Tää on ihan totta. Kattelen kanssa, että paljon toi on toi. Katsotaas nyt. Hollow Sunder Shield on tossa. Tällä hetkellä käytössä. Se on aika kevyt, mutta se ei suojaa ihan törkeen paljon. Taas tää Knight Shield.
se on huonompi jopa. Tää suojaa taas tää Spider-Shieldi aika kivasti tulelta. Fysikaalinen on parempi. Painokin on parempi. Karkoille Shieldiä mä käytin jonkin aikaa. Siinä on... Mitä? 100% damage reductionin fysikaali. Niinku blokatessa siis. Ei paha. Ei paha. Sanoisin, että ei paha. Tää on vaan niinku tämmönen... Tässä on niinku... Ukkosen johdantin mukana tässä ilmeisesti. Sormimuksella saa nostettua equipment loadia. Tää on ihan totta. Tää on varmasti se. Black Knight Shieldi. Tässäkin on fysikaali 100. Magic Fire Lightning. Mut huomattavasti painavampi. Nopealla yhteenlaskulla tää näyttäisi ihan niin kuin hyvältä se, hyvältä kilvältä. Jees, jää tota noin 31, eli kilon verran vois käyttää. Mulla on mitään parempaa kypärää. Spider Shieldi suojaa myös myrkyltä, jos toki toggle displaystä semmonen piilotettu efekti. Joo, luettiin itsensä äsken. Säkissä voi taistella näköjään kanssa. Tää on itse asiassa aika hyvä kypä. Paladinin armori on ollut ihan ok, näin on näköjään parempia. Tää on nyt siinä rajoilla, että... Tähän menee oikein mukavasti. Käytätkö tuota säkkiä yhdellä hahmolla ihan muodin vuoksi? Joo, koska se tuskin suojaa hirveästi se säkki. Niin mäkin sanoisin, että muodin vuoksi. Muodin vuoksi käyttäminen ei tarvitse syytä. Tyyli ennen tarkoitusta. Elää aina reunalla. Tää on jatkuvaa reunalla elämistä tää. Lyö yli, jos yrittää hypätä tommoseen maanpinnassa olevan pötön kimppuun. Joku taikaisine, millä saa staminaa muuten paremmin, nopeammin takaisin, niin se voisi olla aika kova tässä. Mitä Sharky? Ok. Ostan. Terve. Hi, Shemai. We meet again. Mulla ei ole yhtään tällaista. Epäilen, että menetän kaikki sielut, niin otetaan nyt 3 tollasta mukaan. Lähestylkoon aina mun hahmolla on jotain fashion soulsia päällä, joo. Fashion souls on, taitaa olla oma terminsä. Noin, päästiin tänne näin. Shaderit muuttu välittömästi, eli nyt ei olla hyvässä paikassa. Jotkut armon setit vähentää staminageneraatiota yhdellä pisteellä per armon piece muuta. Aijaa! Selvä.
kuollut. No siinä on tikkaat. Mut ne on ne painavimmat, joo. Kuvittelisin, että... Jaha, täällä on tämmönen iso poika. Jaa, joka myrkytti minut. Oli ihan pieni myrkky vaan. Ilmeisesti toi auttaa jonkin verran niinku soukkaamaan vahinkoa tää. Aha, toinen kaveri. Käy kuntosalilla. Joo, se auttaa jos suojaa. Näin juuri. Joku ei päässyt tuossa äsken rollaamaan karkuun nimittäin. Niin sen takia se alkoi mennä huonosti se taistelu. Vaikka nää on aika hitaita. Ulostetta. Aha. Toi huomas. Se kakkasalle kuollessaan, se on ihan todennäköistä. Myrkytys on kyllä ärsyttävä. Mulla on tietysti siis olisi sitä mossia, mutta... Kun on pihi, niin on pihi. Nyt oli lisää myrkkyä. Kiva. Toxic. Otamme YouTube. No niin, sinä oot se häirikkö, mikä... Ei, kun se on sun takana on kaveri, joka... No, sain ainakin hengiltä ton tyyppi. Ja sieltä tuli yksi selkää vielä kaiken lisäksi. Joo. Tässä joutuukin varmaan hetken aikaa menemään syvemmälle, että... Et saa tosiaan niinku... Löytää sen nuotion, mikä olisi sellainen. Ah.
We are not Kansas anymore. Joo, tää menee niinku sillai... Tää on niinku semmonen teemapuisto, karmee teemapuisto, mikä menee pahemmaksi ja pahemmaksi jokaisella tasolla. Jolo. Tuli ihan kiva, että sai ton bossin tapettua, niin... Meni niin sanotusti... Suunnitelmat vielä... Aikataulussa pysytään, niin... Parempaa asetta ei tarvisi kyllä. Pikku hiljaa. Täällä on varmaan muuten niitä paksukaisia, niin... Hei! Varmaan kannattaisi vaan juosta ohi tuosta. Ohi vaan ja sitten selkää puukko tai jotain muuta. Se tuntuisi ehkä fiksummalta. Sain vähän turhaa lyötyä. No, mitään ei oo menetetty tässä vaiheessa. Tää on DS-pelaajien lempialue. Niin kuulemma tää on DS-pelaajien lempialue. Laittaa oni. Se on se heti kun vastustajat alkaa myrkyttää sua, niin kaikki pelaajat tykkää todella paljon, että... Se on niin pottumaista se myrkytyksen kanssa leikkiminen. Niin. Mä kuolin näin lähelle. Ei... Oho! Okei, siellä ei olekaan mitään ollut. Okei. Panepa tikapuussa B-tä, kun meet alaspäin. Tunko mä silloin päälleni alas? Vai osaako se vaan liukua alas? No niin, katsotaan. Onko sulla Fat Trolli? Se on... Siinä ja siinä, mutta toisaalta mä en välttämättä... Ei se kyllä pee mitään tapa. Okei. Tupla kikkaus. Hiinä.
mitäs tuon alhaalla jotain. Jokin sielu. Tuossa on toi yksi läski. Ai niitä on kaksi siinä. No. Täytyy vielä vähän harjoitella kyllä noin. Onks mulla fat rolli? Onks tää fat rolli? Vai onks se vähän niinku siinä ja siinä? Taitaa se vähän niinku olla. Grammaa liikaa painoa. Excel-pelaaja voisi tietysti niin kuin selvittää, että mikä on se optimaalisin. Juu, on. Kyllä. Okei, ehkä fat rolli on vähän parempi, koska mä en välttämättä silloin... Oho. Hyppää täältä alas. Joo. Ei oikein, olin liian hidas. Huono taktiikka. Onko tää nyt fat rolli vai ei? Ei se kai pitäis olla. Kyllä se itse laskennallisesti kai on. Okei, otetaan jousi pois niin käytöstä, niin nyt taas menee lujempaa. Sata grammaa liikaa, joo. Se on. Joskus se on pienestä kiinni. Ja sit kun on tottunut tietyllä vauhdilla pelaamaan, niin ei sillä lailla niin ole niin välttämättä. Vähän jälkijunassa asioissa ja se ei välttämättä kannata. Tänään mietin, jos niin kuin jaksaminen riittää, niin voisin kokeilla tota Star Citizenin 3.14 versio. Itse asiassa uusi versio tullut ja siinä on tullut uusi planeetta. Leijuva kaupunki kaasuplaneetassa, niin sitä voisin itse asiassa kokeilla striimata varovasti. Varovasti kokeilla, että onnistuuko sen pelin striimaaminen. Chernobylite olisi kans kiva pelata eteenpäin. Me olemme hieman nopeampia nyt, niin... Ai jaa, sä sitten osuit mukavassa.
Tiedättekö te mitä? Mä vaihdan nyt asetta. Täytyy katsoa nopeasti, että mä vaan niinku myrkytykseen kuolen. Muutas nyt tossa. Nyt ihmettelen, että miksi ihmeessä tää ottaa vanhan pitkämiekan käyttöön. Ootko siitä uudesta Stalkerista kiinnostunut? Kyllä mä periaatteessa on, mutta kun se on eri firma, eri tekijät. Se on shooty-shootia, mikä ei oikein ole Stalkerin fiiliksen mukaista. Niin olen vähän skeptinen. Tietysti se saattaa olla ihan hyvä peli, mutta se on todennäköisesti hyvin samanlainen kuin ykkönen. Siis se perus... Se... Katsottiin se... Hei, mä tulin vastapalloon. Ei kannattais puhua samaan aikaan kuin taistele. Joo, tuli vastapalloon nimittäin. Niin. Eli juuri väärälle puolelle niin väisti. Täällä oli katossakin noin. Kiva paikka. Mä otan täällä mun seuraavan loman. Siis kyllähän se Stalker's Shadow of Chernobyl oli ihan loistava, koska se yhdisti siis Strugatskin velisten Stalkeria, eli Roadside Picnic-kirjaa, ja sitten se yhdisti niin kuin Chernobylin ydinkatastrofia. Siis alunperinhän ne vyöhykkeet ei ollut missään niinku... Yksi taisi olla Ukrainassa, mutta se ei ollut Chernobylissa. Niin se on... Roadside Picnic on ihan loistava kirja. Stalker suomeksi siis. Ja tämähän on niinku sikäli niinku mielenkiintoista, koska oikeesti niitä sanotaan stalkereiksi niitä tyyppejä, jotka tälläkin hetkellä työskentelee Chernobylin niinku vyöhykkeellä. Tää on hauska. Okei, ohi vaan. Ei saisi jäädä tappelemaan. Tää oli nyt vaan huono. Et oo edes pelannut sitä peliä, siis Shadow of Chernobyl. Stalker Shadow of Chernobyl. Mitään niistä, niin joo, kyllä. Siis ne on käytännössä vaan lisäosia siihen alkuperäiseen. Siis se on vanha peli, se löytyy GOGista. Se on ihan... On se ihan edelleenkin tutustumisen arvoinen. Se oli vaan näitä pelejä, mitkä oli taas auttamatta rikki. Eikä potentiaaleja hyödynnetty. Että sitten niin kuin kaikki modit sun muut, niin niitä piti ihan hirveästi hommata. Että se oli niin kuin mielenkiintoinen. Idea oli tosi hyvä, mutta tekninen toteutus suu. Se on taas sitä aikaa, kun vähän alkeellisimpia pelejä on ollut. Tai on vasta alettu niin kuin, tekemään tämmösiä isoja juttuja. Ei selkään. Okei, eli noin kannattais melkein huolehtia yksi kerrallaan. Mä nyt vähän turhana. No, kiitos seuraamisesta muuta. Uudelle seuraajalle. Niin, joo, tää täytyy varmaan yksi kerrallaan hoidellaan. Toi ehkä vähän enemmän antaa vahinkoa, niin... Nyt on selkäsauna mennyt. En mä nyt tiedä, onko se selkäsauna. Te periaatteessa tiedän, miten toi pitäisi tehdä, mutta en vielä saanut niin opetettua omaa selkärankaa, että lähtisi vaistonvaraisesti näistämään oikeaan suuntaan.
etenemisesteitä tulee peleissä ja niistä vaan niinku pushataan sitten läpi. Tietysti niinku ne ei ole yhtä isoja kuin massiivisia tai haastavia kuin niinku tässä pelissä, mutta mietitään nyt joku Kerbal Space Program. Sun täytyy ensimmäisen kerran laukasta rakettikiertoradalle. Niin siinä tarvitsee tapahtua, niin kyllä se sieltä tulee. Näin nimenomaan. Niin Kerbalissakin, kun tarpeeksi yrittää ja tajuaa sen, mikä kiertoratamekaniikka on, niin ja sitten ehkä lunttaa, että miten se oikeasti oikeassa elämässä tapahtuu, niin sitten kyllä se siitä onnistuu. Mä taisin törmätä äsken seinää. Se pysäytti mun liikkeen, muuten olisi saattanut käydä vähän köpelösti. Ja ihmiset taitaa vihata tätä juuri ton myrkytyksen takia kyllä. Kuvittelisin ainakin. No niin ruttosia nää kaverit. Toi niinku näyttää ihan oikeesti Taru Sormusten herran peikolta. Tää kaveri. Se on kakkaa löytyy. Tuolla kakallakin taisi olla ihan oikeesti jotain merkitystä siis. Okei, mutta tommonen alkuasetus tuli täällä. Eipä sirvistellä siinä. Kaverilla on jotain ongelmia selkeästi tuo taustalla, että sillain niinku kakan merkitys, mikä se on. Mä mun mielestä sitä pystyy johonkin vastustajien käyttämään. Jos tässä olisi vankka lattia, niin tää olisi helppo, mutta eihän tästä semmoista tietenkään ole. Niin näet totta. Se on ihan totta. Kaveri on epätoivosti jumittunut noitten kahden väliin. Ja sieltä kiipee taas joku asiakas. Aha! Kaverit tää... Ne on vähän turhaan innokkaita täällä. Okei, sulta sai sielun. Kiitos. Olen ihan otettu. Tää tämmönen just Tähtien sota evokkikaupunki jossain puissa tai mahdollisimman korkealla, mistä tippuessa varmasti kuolee. Se on muuten aika lailla se Star Citizenin uusin kaupunki, niin muistuttaa Bespinia, siis sitä leijuvaa kaupunkia niin Tähtien sodasta. Siis se on kaasujättiin perustettu niinku tämmönen yhtiökaupunki, leijuva kaupunki. täytyy varmaan tänään oikeesti kokeilla sitä striimata Star Citizenin 3.14, niin jos pääsis siellä mulkaisemaan.
vaan niin huonosti optimoitu, että tosiaan niin kuin on ihmisiä, jotka striimaa sitä. Mä en tiedä, suomalaisia ei taida olla, mutta jenkkejä löytyy ja muuta tällaista. Ja appelsiinimehut on lopussa. Tää olikin tällainen paikka. Tää on ollut jotain inhaa. Aa, koiria. Niin joo. Mikään kenttä Dark Soulsissa ei ole täydellinen, ellei siinä ole koiria. Ei varmaan tuu vieraita tänne kauhean useasti, ovat niin innoissaan, että he haluaa kertoa kovasti jonkun salaisuuden. Joo, ne on innokkaana tulossa sen takia päälle. Tää on ihan selkeä juttu tosiaan. Joo, että koiria. Näin paljon mua kiinnostaa noin limanmuljaskat ja rotat. Niitä isoja paksuja tyyppejä stakkeroitumaan mitenkään, että tiputtaa ne itse alas. Todennäköisesti ei. Vaan varmaan ei strena riitä. Tää on vähän tämmönen gatekeeperimäinen tää luolaston alun suunnittelu. Et siinä on heti tämmönen kapealla paikalla niinku vastustaja. Ja sitten se niinku, sun täytyy vaan se hakata. Ja sitten sä oot epäedullisessa asemassa, niin se todennäköisesti saattaa olla, että sä menetät aika paljon terveyttä tässä alussa. Että tää on selkeästi perustuu tämän Dark Soulsin suunnittelu siihen, että on tämmöisiä gatekeepereitä ja avainreikiä, mistä sun on vaan puskettava läpi, että sä pääset niinku tasoon. FromSoftilta oltiin vaan epävakaa alusta. Myrkkyä, mitä vielä tarvitaan? Koiria, hyvä idea. Kyllä, ehdottomasti. Siis eihän tässä missään nimessä saa olla millään tavalla kiva kokemus. Ja mä en muuten epäile, että tuolla gatekeeperillä on pikkasen enemmän osumapisteitä kuin normi Jannulla, kiitos vaan. Sen ohi ei myöskään kannata pushata, kun sitten tulee toinen kylkeen, että mietin mikä se on se oikea taktiikka tossa. No tapaturmia tietysti, että jos se vaan työntää ulos kentältä. Joo, siis joka puolelle voi pudota. Tässähän on nimenomaan se, että sä joudut olemaan vähän kieli keskellä. Jonka takia se Fat Roll itse asiassa ei ollut hirveen huono juttu, koska silloin ei ainakaan voi rollata itseään niin helposti ulos tuolta tasolla. Mutta joo. Se vaan pitäis löytää se nuotio jostain. Tämä on aika ihastuttavaa, miten Dark Souls on vaikuttanut aika moneen peliin, siis se. Aha. Siis se Chernobyl-aittikin, niin siinä on tämmöstä hardcorempaa niin kuin okei, mä ehkä astun sivuun siinä vaiheessa. Onneksi on tämmösiä lohdutuspalkintoja. Enkä saanut myrkytystäkään pahasti. Hehehe, jes.
Souls-like genret. Joo, nää genret on vähän hassuja peleissä, kun siis periaatteessa kaikki isoimmat peligenret on niin kuin 90-luvun alussa keksitty. Et oikeastaan sen jälkeen Tower Defense on tullut, että et niin kuin tämmönen tähän niin kuin vaan kerää retropeleistä tiettyjä pahimpia piirteitä. Mut sitten, no okei, no siis se on ihan varmaan hyvä, että niin kuin ihmiset tajuaa, jos mitä tykkää pelata. No mä tykkään pelata Souls-pelejä, niin kaikki tajuu, mutta että se on vähän sama juttu kuin Doom-klooneista puhuttiin ennen niin kuin first person shootereita. Doom-klooni oli nimityksenä, se alkoi 98, alkoi kääntyä sillä, että puhuttiin enemmän first person shootereista kuin Doom-klooneista. Mutta se oli niin kuin, aina on aina yksi tämmönen peli, mikä määrittää, mikä nousee huipulle ja määrittää, että mikä tämän pelin genre on. Ei se varmaan legitti genre ole, mutta niin paljon imitoijia on tullut näin. Nimenomaan, määrittääkö se pelin, että niin kun, kuinka paljon sillä on imitoijia? Koska se saattaa ihan oikeasti määrittää sen, että mikä on genre. Ei se, että niin kun, mitä siinä periaatteessa tehdään. Vaan se, että et minkä tyylinen peli se on. Okei, otan yksi kerrallaan teidät. Mä huomaan, mä toistan oikeasta elämästä niin kuin ongelmia. Tai haasteita. En sano ongelmia, vaan haasteita, mitä mulla on esimerkiksi tuossa niin kuin poloknesialaisessa miekkailussa. Että niin kuin toi etäisyyden arviointi miekkailussa tosi tärkeä. Ja silloin kun se toimii ja sä saat pidettyä vastustajan just oikealla etäisyydellä, se on tosi jees juttu. Niin tuntomerkki, peli on vaikea. Kai se resit riittää. Ei mua sinänsä haittaa tosin. No, mietitään nyt semmoista kuin, mikä on roguelike? Miten sä määrittelet roguelike? Chattiin voi kirjoittaa vastauksia, mikä on roguelike? Aha. Päätitte sitten tulla kaksi. Älä järsi. Tää on syvältä. Okei, mä... Jätkä tuotte pyllystä. Lyös nyt oikeeseen suuntaan vaikka... Noni, lyö oikeeseen. Noni, nyt se löi oikeeseen suuntaan. Ikävä toi järsimyshyökkäys. Näköjään näillä ei ollut suojelu myrkytetty sentään. Mitä haasteita sulla on miekkailussa? Siis se on sama haaste kuin kaikilla muillakin, että siis se etäisyyden pitäminen. Se etäisyys täytyy olla oikea, että sä saat tehtyä oikeat liikkeet. Se on haastavaa ja se on vaan niin kuin opittavaa. Tässäkin niin kuin se etäisyyden managerointi on aika tärkeä. Mä huomaan, että mä yritän aika usein tuolla miekan terällä päästä niin kuin lyömään sillä, että mulla on etäisyys, että mä voin ottaa etäisyyttä taaksepäin, välttää vastustajan osumia. Näin edespäin. Kuulut termin, mutta ei ole mitään hajua. Eli roguelike on esimerkiksi NetHack, vanha peli, missä niin kuin on generoituja tasoja. Ja mitä sä meet, sä oot @-merkki. Se oli merkkigrafiikkainen. Mutta se roguelike on alettu käyttää aika monesta pelistä. Esimerkiksi niin kuin Faster Than Light-peli on myöskin niin kuin sanotaan roguelikeiksi, vaikka siinä on periaatteessa se on avaruusalus vastaan toinen avaruusalus. Siinä on niinku kahden avaruusaluksen kartta itse asiassa, ja miehistön jäseniä voi käskyttää ympärinsä ja vaikka vallata vastustajan avaruusaluksen, jos haluaa. Niin roguelike on ehkä niin kuin, sitä on pohdittu, että mikä se nykyään sitten on. Niin se on ehkä semmoinen, että se on generoitu se kontentti ja taso. Mm.
Se on niinku roolipelimäinen, jossa on niinku nämä levelit generoitu. Roguelike. Ja sekin on sillä, että se on lähtenyt Rogue-nimisestä pelistä, siis vanha PC-roolipeli. Sitten niin NetHack on ehkä siitä ollut tunnetuin, mutta sitten se on lähtenyt termin laajenemaan kuin joku Dwarf Fortress esimerkiksi. Niin siinä on Roguelike-piirteitä, koska Dwarf Fortressissa teet niin kuin käytävät tonne vuoren sisään ja sinne alat niin kuin manageroimaan niin kuin vähän jumalpelin tapaan niin kuin kääpiösiirtokuntaa. Modernia esimerkkiä. Faster than light. Dwarf Fortresskin on moderni. Aika paljon itse asiassa alkaa olla roguelikeja. Kannattaa ehkä... No, se meni, se oli uja. Se meni piiloon. Ja mä yritin kimppuun. Löin kaksi. Löin aika monta hutiin kyllä tuossa äsken. Jostain syystä. Yritin tulla niskaan nimittäin. Et oo pelannut koko genreä. Joo, siis no se on kans, jos tykkää tämmöstä epäreilusta brutaalisuudesta, niin se on semmonen, mitä kannattaa kokeilla. Suosittelen. Noin, tuntemattoman sotilaan ruumis, joku antirokka tossa tai semmonen. Enemy ahead. Tuo kaverilla on... Kaveri on vähän niinku jumissa, mut sillä on tota noin niin... Okei. Okay. No. Eldrick oli vähän vanhempi, asian koira. Oli vähän vanhempi tämmönen 3D-toimintaseikkailupeli, missä oli kans sanottiin, että se oli roguelike. Siinä oli niin kun, tämmönen mystinen kirjasto, mikä muuttuu aina joka pelin edetessä. Siinä piti edetä kans ja sä kuolit. Samoin niin kun Returnali, siis tääneen Housemarqueen suomalaisen firman uusin pleikkapeli, niin se on kans roguelike-mainen, koska siinä on vahva niinku vahvasti generoinut tasot aina. Joka peli on erilainen. Kai tonne alas pääsee, mut sitten koirat saattaa tulla niskaan. Tää on mukava hämäävä tää tasosuunnittelu tässä kyllä. Sitten kun vie pimeyttä, niin aha, joku tuli siitä tikkaa tällässä. Lisää. Niin tossa on tikkaat, joo. Niin ne on merkattu noilla soidulla. Joo. Onneksi koirat eivät osaa kiivetä. Mihinköhän sieltä meni? Tää ei ole mikään järjettömän tehokas tää jousi kyllä, mutta... Siellä on koira. No joo, tää on taas tätä. Come on.
Mä saatan ottaa kyllä vahinkoa, kun mä tuun alas. Ei mennyt. Aha. Mulla on flaskit loppu. Olen onnellinen. Nyt olen todella onnellinen. Tääks on se koirakin osaat kivetään? No ei nyt sentään. No ei nyt sentään joo. Elation priestessa on ne. Täällä on muutkin pelaajat. Try jumping. En. Jos en kuitenkaan hyppäis tonne. Dark Soulsissa nää näköjään tykkää. Voisin estukset muuta ottaa tässä vaiheessa täytyy. Täyteen eli 5. Joku on tähän kuollut kanssa. Ja siellä on. Siellä on porukka. Ihan päätit tulla ylös. Tervetuloa. Kaveri kuoli täällä, näin tuu vaan ylös. Pitysiköhän tässä tyrmäämään, jos laskeutus aika lujaa alas. Ihanaa. Juu, totta. Okei. Se alkaa lyödä, se haluaa ohi. Sä löyt mua. Mä lyön sua miekalasta. Tuolla on jotain. Tai sen Dark, joo kyllä. Loistava havainto, herra Holmes. Kerran tapoin jonkun liukumalla tikkaita alas. Ai se on mahdollista. Mä mietin, että onko se siis silleen niin mahdollista, mutta kai se sitten on. Jaha. Aina on hellhoundeja. Okei. Okay. Mistäs toi tuli? Taas jumituin menuun tuossa. En tiedä mistä se tuli oikein. No. Mä olin silleen niin kuin, että. Okei. Okay. Ehkä mä en rupee vaihtamaan pois tosta myrkytyksen estosuojasta. Tai mikäli jänee. Vähentää todennäköisyyttä tulla myrkytetyksi. Tästä täytyisi rikkoa asioita, että pääsee. Ihmisyyttä. Aha. Komeet tämmöset näin niinku maisemat täällä, jos niitä jäisi katsoa. Mä vaan vaeltelen tässä ympärinsä tällä hetkellä, niin mä en tiedä mihin täällä pitäisi mennä.
ei se mitään. Mahdollisimman syvälle vaan varmaan tuonne näköisesti. Mitä ihmettä tuolla on? Tavallinen koira ei riitä enää. Mä joo, arvasin, että tavallinen koira ei enää oikein riitä. Tehän mikään täällä on tavallista. Katsotaan sinne. Okei, ei pysty ampumaan alaspäin ja mulla on varmaan liikaa painoakin. Joo. Se kuuluisat 100 grammaa. Tosta pääsee jonnekin ylös. Kun mä tulin täältä. Automaattikartta. Mikä se on? Eihän pelaajat sellaisia tarvitse. Ja sitten katselen, että mihin sieltä pääsis. Tää on taas tää ihana silta. Mikä on pause? Eihän pelaajat sellaista tarvitse. Niin kyllä. Okei, toi oli toi reitti. No itse asiassa edes hirveen varma, mistä mä oon tullut. Tossa on niinku tikkaat ylös. Tuolla oikealla alhaalla on jotain. Tuolla on koiruuksia. Sieltä me itse asiassa tultiin. Aha, tässä on alla jotain. Lisää koiria tietysti. Miksei? Pois periaatteessa hypätään alas, mutta mä en tiedä miten mä pääsen ylös sitten enää. Mikä on ihan ymmärrettävä. Tossa saattaa olla joku porras alas, niinku tikkaat siis. Varmasti kannattaisi hoidella. Jos mä näkisin, mistä tonne pääsee. Murre.
Näitä tikkoja sieltä tulee. Ah? Siinä oli tikapuut. Nyt saat jostain syystä tarketoitua tuota. Mutta ei se näköjään siltikään haitannut. Vasemmalla on joku tommonen, olisiko sielu vai luutti? Parikin kappaletta itse asiassa. Niin. Tiedän, olet ruma. Ei kannata mulle valittaa siitä. Onkohan tässä sillä, että täällä vaan pitäisi rohkeasti tiputtautua alas ja kärsiä seuraukset. Tämän paikan hahmottaminen on vaikeeta, kun on niin pimeätä. Joo. Ouch. Joo, ei kannattanut. En saanut hyppyä aikaiseksi, niin en osunut tuohon oikeaan paikkaan. Ja mutta. Tai jossain takapuolessa. Tuolla on jotain. Hyppy vähän epäonnistui, joo. Se hyppy lähtikään. Ensiksi piti juosta ja sitten piti pyntyä tuplaklikata B:tä. Okei, selvä. Mä pääsen tonne ylös. Tää on niinku tosi pimeetä tässä. Tuolla vasemmalla on yksi ja oikealla on kans yksi, mutta tuohon ei varmaan johda tikasta, eli se on näitä näin, mistä pitäisi. Tuolla on mun sielut. Jaha. Otti ne vähän vahinkoa. Okei, tossa oli toi käärmemmäinen polku. Se luultavasti ei pääse. Mä en tiedä, pitäis ruveta taas hyppimään.
DS2 ja 3 on erilainen hyppy. No joo, mä uskon kyllä, koska jos siinä on enemmän platformer-elementtejä, niin se pitäisi niinku vähän helpommin tulla se hyppy. Mutta joo. Paljonkohan mä tarvitsin expaa, että nousi taas. Taisi olla jotain 8 000 tai sinne päin. Eli niinku vielä ei ole asiaa tota noin päivittämään tasoa. Murmuri. Ylhäältä tulee yksi. Niinku tossa oli noin tikkaat ylös. Nurkan takana tässä. Kyllä. Okei. Okay. On toi P-tuplakikkaus vähän tönkkö. On se, siis se vaan, että pitäis vaan tottua siihen. Tää on näitä kuuluisia juttuja taas, että pitäis tottua. Varmaan tarvii vaan tiputtautua tai rollata tänne. Rollaaminenkin näköjään toimii. Soul of the Proud Knight. Todella sopiva paikka tälle kaverille. Ja mulla on nyt jollain sivu. Okei, joku mun varkaan kamat löytyy. Tulee varmasti päälle porukkaa. Kun ne on tossa mölisemässä tossa vieressä huoneessa. Okei, mulla on ase hajoamassa. Siihen oli se setti olemassa. Okei, se on aika huonossa kunnossa, joo. Mikähän niminen se korjaussarja nyt oli? Minatko korjata? Nyt se olisi tietysti ihan hyvä, niin ei tarvi lähteä täältä pois. Muuten se on taas kohtuullinen matka. Onhan toi iso läjä aseita, mutta toi nyt on vaan paras ase, mitä mä tykkään käyttää. Mikähän se oli, millä pystyi? Repair boulderia. Ei taida itse asiassa olla. No se tarkoittaa kyllä reissua takaisin. Jossain vaiheessa. Sielun. Tuolla on näköjään. Jotain. Okei, ei ollut tarkoitus, mutta toimii. Mä
tää tää alataso, missä mä oon käynyt jo. Humanity, joo joo. Tää oli niinku periaatteessa umpikuja. Toi ei kyllä tarkoituksenmukaista. Unohdin tosiaan mainita, että se setti kannattaa ottaa mukaan. Sori. Joo, ei kun siis mainit, siitä oli puhetta, mutta mä unohdin viimeksi. Okei, mulla on tuolla. Tää tuli tohon. Joo, kyllä se taitaa olla yläkautta vaan. Ylös jäättiin sieltä sitten reitti tuonne toiseen torniin tai mikäli nyt sillan kupeeseen nää on tehty. Tää on aina niin mukava. Saisin tähän sielun, mikä on ihan jees. Näköjään näillä tulee välillä luuttina noita sieluja ja se on oikeesti ihan kiva juttu. Saman tien kun ollaan, että joo, se on 9 000 tarvii. Ei nyt ihan huono taktiikka. Sulla on sieluja varastossa kyllä vai ootko pihi? Olen pihi. No koirat ei tee bleeddamakään. Hyvä pointti. Okei, niin se oli... Se oli tähän suuntaan. Ehkä ne ajattelin, että se myrkyttäminen on ihan tarpeeksi. Mutta ne sylkee tulta. Ymmärrän, kyllä. Mä en välttämättä halua ottaa myrkytystä tosta nuolesta ihan heti. No okei, okay, se kaveri myrkyttää näköjään, mutta selvä.
Siinä on saattanut jonkinlainen työ muuten koodareilla olla opettaa noi, noi niinku önkit, niin try jumping. Joo. Toi voisi ehkä toimia. Silloin kun mä en rollaa ulos tasolla. Okei, mä oon jossain, tää on jonkinlainen välitaso tässä. Mikä ihme toi jo? Aika muuten sekoontaa. Ai se haluaa lisää. Haha. Okei, tää oli joku sen lemmikki. Hyi. Oli vähän ehkä tungetteleva toi äskenen yhkömönkiäinen. Death by a thousand cuts. Okei, tonni tuli sentään. Viimeinen pullo lähtee siinä. Etsin paikkaa, mistä heittäytyy alas. Siellä oli se iso tyyppi löytyy. Eikö pikkutyyppi? On pikkutyyppejä ja isoja tyyppejä. Try jumping. Vahva ehkä. Ilmeisesti täältä pääsee alas. Mulla on seuraavaan tasoon on tarpeeksi sieluja ja nyt on varmasti niinku hyvä aika yrittää lähteä taaksepäin. Okei, eli tästä pääsisin. Joo, okei. Nyt mä alan ymmärtää. Hahmottaa pikkasen tätä ympäristöä. Itse en ihan viittis humanityä käyttää tässä vaiheessa tuohon. 10 estukseen, joten seikkaillaan nyt vielä toistaiseksi. Vaikuttaakohan Dexa muuten tuohon yleiseen niinku liikkuvuuteen? Olisi tietysti pelimiehen liike, Endurance on kans jees. Strenaa mä en oo muuten nostanut. Pystytkö upgradeaamaan asetta nuotiolla? Sekin korjaa aseen. Se on upgradeattu täyteen, mutta okei, se on mun lemppari miakka. Ei tässä nyt ole. Tässä on sellaista vaihtoehtoa, että voisi upgradeata asetta.
Ei vaikuta Dexa liikkuvuuteen noissa equipment loads on. Okei. Okay. Selvää. Se on enemmän ehkä sorminäppäryyttä tässä pelissä. Dexa nimittäin. Mä menenkin vähän liikaa painoa. Ajattelin niin treenaan pistää nimenomaan. Ei. Ei tämä nyt ole. Ihan selkeästi BioWaren työntekijä. Ei BioWaren, kun siitä on. Blizzardin työntekijä. Ei oikein onnistunut. Tää sentään on DS2, missä liikkuvuudelle on oma statti. Tai no itse asiassa se on statti e-frameille. Eli suomeksi sanottuna siihen kannattaa silloin pistää, jos se on e-frameja ja lisäävä statti, niin miksikä se ei. Okei, katsotaan siellä. Missä täällä murisee? Jossain murisee. Nää tuli jostain. Tossa on. No. Soulit. Tässä oli se iso kasvi vai mikä se vielä, mikä tentakkeli otus se nyt olikaan Japanista. Niin. En päässyt ihan kärkeen. No siellä oli iso tästä kanssa. 2 000 eli ei hirveesti itse asiassa. Se on vaan melkoinen kiipeäminen nyt täältä lähtee ylöspäin. Kai se silti on hoidettava. Vois lähteä asetta korjaamaan ja hakeen sitä repair stuffia. Oletan tehneeni ehkä hyvällä säkällä oikein.
Okei, toi teki elämänvalinnan, hän haluaa elää. Ei kun ei se halukkaan elää, tulee kaverin kanssa. No niin, päätän nyt jo. Niin tappeli, että kuka pääsee mun kimppuun ensimmäisenä. Hirveetä älämölöä. Noni, tuu salas sieltä. Ei, en minä tule alas. No minä tulen sitten ylös. Mä oon ehkä... Näitä... Ehkä tietoinen, että missä... Haluatko potentiaalisesti helpottavan vihjeen? Potentiaalisesti helpottava vihje olisi ihan kiva. Onko täällä kauppiasta? Pahas, niitä on kaksi. Kuoli. Ne on kaksi löytämään. Okei, ootas. Ei tässä nyt oikein voi ootella hirveästi. En päätä tippua tuonne. Päätä mennä tästä ylös. Älä töni mua nyt. Takkerointi ei ole hirveen kivaa. Lyhyempi matka juokset menosuuntaan, tosin suunnistaminen voi olla vaikeeta. En neuvo, mikä on menosuunta. Toinen suunta kuin se, mistä tulit, siis. Eli niinku... Täällä on nyt kaksi suuntaa käytännössä. Täällä on oikealle ja vasemmalle periaatteessa, mihin tästä voi mennä. Nyt tohon suuntaan, tai sitten niinku... Mihin peli haluaisi mun menevän, koska siellä oli se pikkupomo, siis se tentakkili oli. Jos tää on hyvin tehty taso, niin täällä todennäköisesti on säkällä olisi ehkä kauppiaskin. Tietäis mihin hyppää, niin tässä periaatteessa voisi oikoa varmastikin tentakkelia kohti. Upsista. Nyt hyppysen tää onnistu. Sitten. Ko-
koiria voisin minimoida kyllä, tai siis niiden kohtaamisiin. Se kamera nyt vähän häiritsee. Tikkaa, sieltä tulee. Seuraavaksi joku päällä. Tulee ainakin kiire. Se ei jumittu. Myönnän nimittäin, jos et halua johtaa takaisin, se on semipitkä matka. Joo, se on semipitkä matka ja siinä on paljon tapettavaa välissä. Aha, tästä voi lyödä läpi. Try jumping. Okei, eli me oltiin menossa täällä. Se tipahti. Tuosta pääsis ylös. Sä voit kuvaa, tästä pääsee alas. Tuosta se kiipes. Mä en tiedä miksi mä oikein havaitsen noita tikkaita, mutta ehkä se on vaan tää paikka. Jaha. Nyt se vaan myrkytti muut. Tuo Bloomingin purple mossi, niin se näköjään parantaa myrkytyksen. Shield ahead. Okei. No, otetaan sitten tosta kilpi. Eagle Shield. Jotain jännää tuolla alhaalla. Tentakkelia kohti. Navigointihaasteita.
Täällä on hassuja näitä seiniä ja tikkaita ympäriinsä ja muuta sellaista. Periaatteessa oot kyllä semmoisessa vaikeassa tapettavaa joka puolella, mutta jos pystyt jotenkin välttämään suurimman osan, niin ei pitäisi mennä kauan. Niin, sehän siinä on, ei välttämättä pysty välttämään. Aha, sieltä taas tulee joku. Päällä, se on tosta tulossa. Joo, se on tosta itse asiassa pääsee alas. Heltti on vaan aika lahalla. Ja niitä on kaksi. Aha. Tää päätti sittenkin, että käänsin kameran pois, niin Pyromansi Power Within. Olen vaan liian tyhmä käyttääkseni magiaa. Alright, niin tässä on jonkinlaisella kielekkeellä ja tätä taaempaa. Niin joo, tähän mä kuolin viikon. Niin, täällä on se iso tyyppi. Joo, olet siinä. Kiva. Jolo. Ahaa, tässä on tommonen, päästään bossin kanssa. Kattokaa tuota terveyttä, ei oo hirveen hyvä. Nyt okei, tulit sitten ja tapoit, selvä. Niin, tuossa vaan pitäisi ilmeisesti pushata eteenpäin. No ainakin pääsi eteenpäin. No ainakin tekemistä riittää. Mä nyt yritän navigoida. Sillain niin kuin, että sitten ei järsimistä. Se meni niin hyvin alussa, mutta pääsi vielä hyvin. En ollut aivan kuollut, mutta melkein. En saanut. Nyt ei näytä hyvältä. Pakop laittaa. Joo, ehdottomasti kyllä. Okei, kurssi oli about oikee. Oikaisin, jos tietäisin mihin hypätään. Tästä. Totnäk ei. Sitten on käymässä mun kimppuun kohta. Ah,
Auts. Kuolin tohon noin. Täytyy takaisin päästä ja... Gravelord Serveantin maailmaan. Kuulostaa tosi kivalta. Tosi semmoiselta niinku ihmisläheiseltä ja mukavalta lomapaikalta. Siinä on se yksi läskityyppi. No ehkä mä lopoitan. Koira on vaan lähellä. En tykkää kyllä koirista yhtään. Jonnekin tonne väliin tosiaan. Ei kun jaa, se kuoli. Kyllä se kuoli. Tää on hauskaa, miksi tätä peliä kutsutaan. Toi myrkytys olisi tää. Saanut jäädä ottamatta tossa. 1, 2, 3. Ei varmaan haittaa, jos mä menen tästä hupsista. Täällä täällä on uusi suunta taas. Ilmeisesti niillä saattaa time-outata nyt tässä pelissä niinku... En halua tipahtaa. Kaveri saa tipahtaa mun puolesta. Okei. Kaikki menee hyvin. Se nyt yrittää tulla ylös. Tipahti alas. Joku alat rakastaa plaittaa, niin en mä tiedä, että siis tää on... Täällä on vaan vähän ujoja nää hirvit. Okei. Selvä. Sä saatat siitä vahinkoa jatkuvasti ilmeisesti. Niin. Okei. Ouch. Ei mitään järkeä tuossa äskeisessä kohdassa. Olisihan tää helpompi osa, se ei aseet olisi rikki. No ainoastaan yksi miekka. Et niin kun se ei loppujen lopuksi niin kun...
mennyt kerran enemmän lyömään. Ja onhan tossa hirveä kasa aseita. Sitten on se... Mikä tämä... niin. En tiedä mikä olet, mutta kuolet. Niin tää on niin raskas tää. Nyt mulla ei fat rolli, jos mä käytän tätä miakkaa, ihan sama. Fat rolli saattaa olla ihan sopiva näillä. Mä en tiedä mikä toi on, mutta mä en tykkää kärpäsistä. Ehkä tapetaan vaan nopeasti. Okei. Okay. Tulta syöksäviä koiria, jotain tommosia, jotka näyttää lähinnä Skyrimin falmereilta. Ja sitten niin isoja tulta syöksäviä kärpäsiä. Niin joo, ja noi puolustusputkityypit, jotka ampuu myrkkynuolia. Niin. Tiedätkö, mullakin on jousi. Ei kestä paljon toi tyyppi, mutta... Niin, että kannattiko ottaa toi myrkytys tässä vaiheessa? No ei nyt välttämättä, mutta... Se mikä ei tapa, se karaisee. Ja ilmeisesti noi ei spavnaa nää myrkkytyypit, niin tuon hoiteleminen pois voisi olla ihan taktisesti. No, mulla ei ole enää tiiriviyttä jäljellä. 30 sekuntia elinaikaa. Altsionio. Niin, ja jos Drake Swordi kestää, niin sun tarvi sitten tätä juosta läpi. Joo. Mikä ettei. Kokeillaan juoksematta. Nyt mä suunnilleen tiedän, mihin mun pitää mennä, niin... Tässä on ihan hyvät harjoitukset ollut. Tässä oli alussa vaan sellainen, että en oikein tätä paikkaa hahmota. Plus sitten tohon sillalle ei viitti mennä, kun siinä on tää... En ole niin sanotusti parasta asetta käyttänyt tässä. Tuliko selkään joku? Tuli. Okei, koirat kahdella. Rexwordi on ihan hyvässä kunnossa, niin... Olis nyt... 3-4-9, eli... Voisi olla paremmassakin, mut siis... Sitä mä en oo liikaa käyttänyt. Okei, ei oteta myrkynuolasta. Mä en niinku parhaimmalla aseella periaatteessa tappele, vaan mä... Tämmöstä, minkä mä voin hakata seinään, niin periaatteessa. Piloille. Yhtä myrkkyampuja on mennyt kyllä. Se on se
Iso jäpä on tuolla alla. Okei. Okay. Mä lähdin vaan, en lähtenyt rollaamaan, vaan mä ajattelin, että mä sivuaskin. No joo. No, no, näin voi käydä. Ja mä en vaan jaksa kato tappaa näitä kaikkia jatkuvasti. Niin on tässä panssarissa oikein juosta hirveen luja. Toi on jäänyt jumittamaan. Olisit jo age pitänyt. Ei, tää on hauskaa. Ouch. No joo. Vähän oma vika. Mikä mä yritän tässä tällä hetkellä? Se on luultavasti aika pitkä matka. Mietin noita ihmisyyden käyttöä. Paljon mulla on ihmisyyttä. Noin, nyt on näin 10 taikajuomaa, niin... Näin toi aseiden kunto mietittää, toi on ihan rikki. Toi on ihan kunnossa vielä. Täytyy vaan tottua taas tällä tappelemaan. Jos olisin PC:llä, niin voisin tulla auttamaan. Näin. Näinhän se on PC-pelaamisen hyötyjä on se, että pääsee kaveri auttaa nettipelissä. Okei, sitten se on
Herra jumittaja on täällä. Ja sitä osaa rikkoa esineitä tosta tieltä. Hei! Tuo on muuten aika kova tyyppi. Todennäkin invaisin ihan kiusallakseni. Se on ihan mahdollista jo. Joo, en ehtinyt käyttää tossa noin. Siinä on se kaveri, joka tulee aina selkää. Okei. Niin, pistettiin isoveli paaliin. Otetaan se kakat mukaan. Tää sankarimme ilmeisesti keräilee kaikkea ihan outoa shittiä. Rexwardilla menee ihan helposti, joo. Se on tarkoituskin. Valhalla jotain jännää. Jaha. Pääsikö tästä jonnekin muuallekin? Tuossa on tommosia alempia tasoja, mitä joku on kirjoitellut jotain tänne. Joku tommonen oikoreitti. Pakko nyt tosta johonkin on päästä. Ruoska! Tää muuttui Castlevaniaksi juuri tää peli. Try a plunging attack. Joo. Liar ahead. Mä joskus kakkavaa ja aina tultiin ihan trollatakseni.
Illuusio seinä. Good luck. Okei, joku yritti illuusio. Okei, tipahti. Selvä. Niin joo, lyö seinää ja kaadu. Okei, täältä pääsi johonkin. Ah, täällä on näitä taas. Me tultiin tähän näin. Näitä tulikärpäsiä on. Se tipahti kaverin luokse. Lähti kyläilemään. Hyttysten ääntä tai kärpästen ininen. Ja täällä me oltiin viimeksi. Tästä ei varmaan pääse mihinkään. Tästä on... Siinä on kaksi odottamassa meitä. Okei, ouch. Tai joku myrkkypaikka tai semmonen vastaava. Larkisouli. Tämä tuli melkoinen teurastus kyllä. Tää ei ollut ihan niinku suunniteltu juttu, että tänne päätyisin. Vaikuttavat rämeet täällä. Nyt. Täällä onkin jännittävä määrä kaikkea outoa. Tuolla olisi yksi sielu, tuolla on jotain. I did it. Imminent despair. Hei, tää oli ihan hyvä. Okei, toi on myrkytetty. Niin, periaatteessa ihan sama mitä mulle käy, jos niinku se nuotio on tuossa nurkan takana. No niin, onnistuin löytämään. Se oli kyllä ihan täyttä vahinkoa, mutta oikeesti varmaan tuolta pitäisi mennä niinku. Tuolta. Joo, kannattaa levellä. Voisin ottaa vähän lisää nopeutta kyllä. Sitten kun joku lopettaa mun
pistämisen selkää. Kilo pois vielä. Toi näyttää ikävältä. Toi mikä on tuo oikealla siis. Okei, se on joku inhamato. Eli tosta ois. Tosta pääsis. Tonnia. Olenkohan näistä tulee muuta? No satasen kappale. Mä joutuisin ihan kohtuullisesti näitä kyllä grindaamaan. Jos mä haluaisin niinku tyyliin. Lisää hyttysiä. Nyt paljon kuin hyttysistä tulee tosi vähän. Isot kärpäs, niistä saa sen satasen, mutta... Niin tappamaan melkoisen läjän niitä. Ennen kuin niistä saa sen 9 000 kasa. Hyvä hidastuminen muuten näistä, tästä suosta. Ai, tässä on tämmönen hissi oikein. Tää tosi turvalliselta. Mä vaan yksinkertaisesti tipahdin alas. Tai sillä lailla liuin niinku. Oho, joku yritti ampua. Okei, eli tästä pääsis molemmista sivuilta alas. Tästä toi toinen vie johonkin muualle. Oot kyllä pihi... Mitä? Piheistä pihein, totta kai. Sitä voi tarvita myöhemmin niinku pelissä. Sitten mä teen sen, jos mä oikeesti tarvitsen. Ei peli etene muuten. Niin kun puhutaan tuosta pihdestä ja peleistä, niin kun pelit, missä sä joudut säästämään tosi paljon, ne on tosi old schooleja. Esimerkiksi World of Warcraft Classic oli yllättävän hyvä. Nyt kun mä vanhalla iällä tutustuin siihen, muutama videon teinkin kanssa, niin se oli nimenomaan niin kun sun tietää tosi paljon venyttää penniä siinä. Et mitään niin kun joudut niin kun miettimään, että kannattaako mun ostaa uutta panssaria. No, ei ole aivan pakko, niin en osta.
Ne joutu tekemään töitä, että mistä saa rahaa, että miettimään tällaisia juttuja, että se oli, sitä tuli todella kitsaasti sitä kultaa. Että se on niinku joku hevosenkin hommaaminen, niin sen sai jossain 40 taso on mahdollisuus oppia ratsastamaan, ja se maksaa se hevonen jotain niinku, se on jotain 80 kultaa, ja sitten se maksaa 20 kultaa. Se pelkästään se ratsastustaidon opettelu, sekin täytyy erikseen hommata. Ja tyyliin alussa kerätään kuparikolikoita. Et niin kun, se oli kyllä jotain niin kun käsittämätöntä. Sulla jää aina resursseja käyttämättä peleissä, kun on... Joo, on ottanut tavoitteeksi hyödyntää kaiken. Se on ihan totta. Siis sitä pihiyttä tapahtuu. Mulla on muutenkin kavereita, jotka on pelannut sillä, että on äärimmäisen pihiä. Tosiaan perusvarusteilla vaan, melkein peruspistoilla koko. Nykyään se ei itse asiassa ole nykyaikaisessa peleissä enää niin suuri ongelma, että tarvitsisi oikeasti olla pihi. Mutta se oli ihan oikeasti... Se WoW Classic oli tosi jees. Siis siinä mielessä, että se oli niin vanhanaikaista pelisuunnittelua. Et niin kun, siinä oli kaikkea corpse walkia ja muuta tämmöistä näin, mitä ei enää nykyään niin peleissä yksinkertaisesti ole. Okei, eli tämä tulin tähän näin ja... Niin se olisi vieressä, niin tontikkaan vierestä olisi päässyt alas. Eihän tätä voinut tajuta. Mä vaan yksinkertaisesti hahmottanut, että siinä on niin kuin toinen tontikka. Pääsin myrkkysuolle. Tää muuten on ihan oikeesti näköjään myrkkysuo. Tuo edessäpäin on nimesti jotain ikävää. Tämä on myrkkysuo jo. Blight Townin Blight suo tai joku sellainen vastaava. Välitön koronavirus tosta suosta. Tai joku vastaa. Ebola AIDS. Jaksankohan mä tässä grindata oikeesti? Täällä on kuitenkin jotain tosi tylsää. Edessäpäin. Arkku. Amazing trap ahead. Tietysti me... Dragon scale, okei. Siisti. Niin, joku valehteli, että ei kannata ottaa dragon scalea. Imminent dark. Okei. Mistä on kuollut tää tyyppi tässä? Saa vastaansa taistelua. Nyt trolla... Joo, yritti selkeästi trollata. Ei ollut mitään tässä.
Mihin tästä pitäisi oikeesti jatkaa? Nyt sitten. Siinä on arkku Dragon Scale. Nappia tai jotain. Mitenköhän tän saisi auki? Eli jossain on joku vipu, mitä pitää painaa. Mihin haluat mennä? Eteenpäin. Tuosta ilmeisesti pääsee tuolla hissillä nyt johonkin sitten. Kolme suuntaa mihin päät. Kerrotko, avaatko lisää vähän näitä näin kolmea suuntaa, että mitä tarkoittaa kolme suuntaa? Näköjään pääsee hissillä. Here. Okei. Okay. Yksi pomo, toinen vaikee alue ja kolmannen jätän yllätykseksi. Pomo olisi kiva, mutta mä en vaan niin tajunnut, että miten tuosta pääsee eteenpäin. Siinä oli tyhjä huone. Miten sinne pomoon pääsee nyt sitten? Joo, se tyhjä huone ei vie mihinkään. Siis mä vähän ihmettelin sitä tyhjää huonetta, että niinku se näyttää niin boss fight areenalta, mutta sitten on vaan yksi Dragon Scale. Että niinku mitä ihmettä. Että eikö ne ole vaan keksinyt mitään bossia, minibossia tonne noin vai mikä juttu. Mutta joo, mistäs täällä pääsee seuraavaan bossiin? Tuo viemäri, mikäli jää, vie tänne asti, joo. No. Onko se hyttyset? Kuvittelisin, että täältä pääsee itse asiassa johonkin suuntaan etenemään.
Hittyy sit on vähän häiritsemässä. Kuitenkin joku suohirviö, mikä pitää tappaa. Ihan niin pelottava kuin ajattelin. Tai varmaan ei välttämättä päästä, kannattaa päästä ihan iholla. Joo. Kiilimatoja. Ruuttokaupunki on tosi kiva paikka. Serveri. Sillä servataan porukkaa enemmän. Ja täällä ei ollut oikein mitään. Mitään jännää. Muuta kuin toi yksi luutti. Ja potteja. Joo, potteja löytyy. Tää alkaa itseasiassa pisteitä olla seuraavaan tasoon. Mikä on aika iloinen asia. Täytyy vaan päästä ulos täältä elossa. Juoksuks. Sikäli mikäli se on mahdollista. Ja jos haluaa kuolla, niin ainakin kuolee lähempänä tota noin. Nuotioni. Tuolla on joku luola kaukana. Kaukaisuudessa. Jaha, siinä on joku tämmönen kommando tyylin edustaja. Se ihan selkeästi, ei niinku mitään muuta. Joo. Eli.
botit hoitaa ensiksi pois kanavalta. Tarvin modeja striimiin. No, ehkä, mutta ainoastaan siinä tilanteessa, että olisi katsojia. Katsotaan, jos tästä pääsis yli. Okei, no näyttää isolta pojilta. Okei, toi näyttää isolta pojilta. Auks. Tuo oli erittäin epämukavasti tehty. Okei, näistä saa ihan hyvin noita sieluja. Tää iso kiveä aseena. Tuolla näkyy jotain. Mä voin olla modi tosin en ole kokemus sitä aikaisemmin. Joo, se on niinku... Se on vähän niinku oma juttunsa se moda. Jaha, hämähäkkejä. Voi ku kiva. Quelaag Domain. Nyt pystyy. Voi ku kiva. Tää on taas näitä näin niinku alien juttuja. Joo, voitte kaikki kuolla vaikka. Opimme tästä, että emme häiritse noita. Nyt päästään vauhtiin. Joo, voisin niinkin sanoa. Lievästi infektoituneita ihmisiä. Emerging chest head, weakness heal. Kantapäähän vaan. No mennään kattoon pomoa. Tulee toinen katsiini. Täältä menee tarvosuodumusten herrasta luki täällä. Se on iso tulinen kärpänä. Hämähäkki. Se ei kutee jotain näillä. Ahaa, se on puoliksi nainen vielä kaiken lisäksi. Ei oo amerikkalainen peri, niin ei oo rintaliivejä. Jaha. Et voi olla niin kova. Okei, yritti lyödä. Noita. Vähän huonossa paikassa.
Ei paha. Nyt oli hieno chesti. Joo, se täytyy myöntää. Mut hei, tää on ihan loistavaa. Päästiin toiseen bossiin, mikä on tämän lähetyksen tarkoitus. Tässä meni vähän yli 3 tuntia. Ei se mitään. Hyvä homma. Hyvä homma tosiaan, niin täytyy myöhemmin palailla tänään, jos sitä Star Citizenia tai Chernobylitea testailisi. Star Citizen on luultavasti vähän semmoinen pidempi, että testataan niin kuin katsellaan paikkoja ja mennään sitten mainaamaan. Tai jotain muuta sellaista. Jos katsotte tätä YouTubessa, please, peukuttakaa ja mahdollisesti liittykää kanavan jäseniksi. Muuten YouTube-algoritmit ei näitä tosiaan niin kuin mun videoita kenellekään muullekaan näytä. Se ei oikein palvele ne algoritmit, nämä pieniä sisällön tuottajia. Mutta tämä tällä kertaa tähän näin, ja jatketaan tuossa noin, vaikka 6 maissa voisin jatkaa. Katsoa, jos se Star Citizeni toimisi. Alright. Struglen kautta voitto, näin se on totta. Okei, okay, moi.